War Thunderin tekijöiden uudempi Cross Out-peli yhdistelee herkullisella tavalla montaa mainiota asiaa. Se on ilmainen nettipeli, lystiräiskintä, vauhdikas ajopeli, helppo rakentelu, eikä ainakaan minua haittaa yhtään sen herkullinen post-apokalyptinen meininki, joka on kuin suoraan Mad Max-leppoista. Vaan aloitetaanpa alkeesta. Cross Outin kantava idea ja vahvuus on auton rakentaminen. Pelaaja tienaa kokemuspisteitä ja eräänlaista pelivaluuttaa, romumetallia ja mitä enemmän leveleitä, sitä isompia autoja voi rakentaa ja sitä hurjempia varusteita niihin asentaa. Erilaisia autojen perusmalleja on reippaasti, osa helposti hankittavissa, osa vaikeammin hommattavia tai rakennettavia. Eroja löytyy muun muassa painossa, nopeudessa, kiihtyvyydessä, vauhdin kestävyydessä ja vielä energiamäärässä. Energia ehkä on se tärkein. Sä näet käytännössä määrää, paljonko erilaisia aseita ja tehokkaita lisälaitteita kaaroihin voi asentaa. Itse rakentaminen on vaivatonta, kuten kuvasta näkyy. Valmiita autoja on helppo muokata vapaasti, ja uuden auton rakentaa vartissa enintään 45 minuutissa ihan nollasta saakka. Täysin riippuen kaaron monimutkaisuudesta ja montako koeajoa testatessaan ajaa. Tämä rakenteluhelppous on se juttu, minkä saa Cross Outin tuntumaan lystikkäältä pitkän aikaa. Uusia aseita, varusteita ja sun muuta kertyy kivasti plakkariin. Autoja on hauska muokata kaikenlaisten kokeilujen ja hullujen ideoiden perässä. Siihen päälle lystipelattavuus, niin johan on kiva peli. Muutaman minuutin mittaiset matsit alkavat nopeasti, ovat täynnä toimintaa, ja jos ei nyt ihan tohelota totaalaisen huonotuurinen ole, niin räiskimiseen menee enemmän aikaa kuin kuolleena muiden touhuja katsellessa. Taktiikoilla on väliä, samoin autoilla. Peruspaloista ja aseistakin rakennetulla autolla pärjää, kunhan nyt ei vain ihan sokkona toimintaan. Lisäksi erilaisten aseiden tarjoamat vaihtoehdot taktiikoissa tuovat mahtavasti lisää pelaamisarvoa, sillä erilaiset haulikot, konekiväärit, tykit, pikatykit, raketit, sun muut ohjukset ja kaikki vaativat erilaista pelityyliä ja taitoa. Hupaisaa kyllä. Aina välillä tuntuu siltä, että jokin tietty autopildi on ihan taatusti älyttömän ylivoimainen oman verrattuna, mutta sitten kun rakentaa samanlaisen, niin höpönpöpö. Ihan yhtä vaikeaa silläkin on pärjätä. Mutta sitten joskus lottonumerot osuvat kohdalleen ja autosota sujuu kuin enkelten harteilla ratsastaisi. Mutta kuten ilmaispeleissä aina, niin jossain kohtaa Cross Out muuttuu grindiksi. Levelointi hidastuu, ja jos mielesi tekee tavallisten harmaalla värillä merkittien perusaseiden ja laitteiden lisäksi harvinaisempia sinisiä ja purppuraisia kamoja, niin sitten saakin jo tahkota. Joskus uusia, kivoja kapineita saa myös arvonnoissa, mutta yleisemmin niitä rakennetaan käyttämällä erilaisia raaka-aineita ja yhdistelemällä peruskamoja. Sinisiä vekottimia saa rakennettua kohtuullisen vaivattomasti, mutta purppura-aseisiin tarvitaan yleensä niin erilaisia sinisiä vehkeitä ja harvinaisempia raaka-aineita. Ja niitä saakin sitten grindata jo ihan huolella. Ei sinänsä. Grindi on Cross Outissa oikein kivaa, mutta siihen uppoaa aikaa ja paljon. Houkutus rahan viskomiseen kasvaakin nopeasti, vaan jotenkin tuntuu, että erilaiset lisäpäkit, autot ja ekstrat on hinnoiteltu aika rajusti. Tarkka saa siis olla. Grindi pois lukien Cross Out on hauska peli, joka jotenkin vain pitää otteessaan. Olen itsekin koettanut päästä siitä eroon jo useamman kerran, mutta aina sitä vain jotenkin palaa Mad Maxistelemään ja kokeilemaan uudenlaisia autopildejä, samoin kuin piipahtelemaan erilaisissa PvE-taistelutiloissa ja keräämään sieltä harvinaisempia raaka-aineita. Peliviimeisimmät versiot ja Dawn Children laajennus ovat kehittäneet Cross Outia uusiin suuntiin ja monipuolistaneet pelaamista. Kannattaa siis käydä kokeilemassa, saatatte näet tykätä.
Thank you.